No niin, morjesta, Mr. Vitsu täällä ja todellakin MV3 Special Ops Arcadenissa survivalia tietysti ja tämä on muuten klaanin ensimmäinen video ja nyt tällä hetkellä pelaan nyt Teemu from Finin kanssa ja jos haluatte liittyä tähän klaaniin, niin tulkaa vain ja kysykää multa tai Teemulta. Ja tää on yksi pelin vaikeimpia mappeja, niin tämä voi olla ehkä vaikeaa. Sä näytit joltain Notre Damen kellosoitteet. Ihan äsken. Selkäkyttyrä. Älä kuule sinä yhtään. Ryppynen mulle. Yritätkö sä moroa mua, hä? Se on kaikki morat ohi. Niin. Häpe. Sinäkään tammu minua, niin. Etkä sinäkään. Oho, mä venin double vaan tosta nopeasti. Upsista. Joo, mitä mun piti äsken sanoa? En tiedä. Joo. Vois mennä tonne burgeripaikkaan. Tänne. Pääseekö tänne? Pääsen. Mä menen tänne näin. Joo, mä vähän on heduklitsissa täällä. Kukaan ei näe mua. Hahaha. Me ollaan pahoja poikia. Ei! Nyt älä paljasta minua. Mä oon ovella. Kohta ne tulee tänne. No niin, nyt ne huomas meidät. Shit. Tää on aika hyvä paikka. Paitsi sitten kun tulee joku jukkeranti, niin oh no. Sitten olis kusessa. Noin. Mennään hakee vähän parempaa asetta. Hitsi, tossa on kärpänen. Mä haluan, että se häiritte minua. Otetaan... Vois käyttää tai toista asetta, ettei aina käyttäisi samaa. Semmoista jotain ihan... LMGtä. No ei mulla riitä. Kuinka paljon maksaa... Kuinka paljon mulla massia? 4 tonnia. No otetaan ACR, nonni. Nyt lähti perjantai. Miksi mä sanon aina perjantai? En tiedä. Nyt lähti perjantai. Sullakin on aika hauskaa siinä. Dogi tulee. Dogi tulee. Et räjätä sitä seinäosta. Nonni, sinne meni. Nyt mä en näe yhtään mitään. Okei, tää on vähän huono paikka, kun tulee liikaa porukka. Koska nyt on aika pahassa paikassa. No ei olla. Huijasin. Nyt mä lähden ryysiin, että aina tulee alhaalta. Mä hoidin tän koiran. Tarvitko kenties apua? Et. No joo. Se yksi on. Ai jää sieltä pois. Okei. Mitäs me tarvittais? Ei mitään. Ehkä mä en mene sinne burgerpaikkaan enää, koska sinne tulee niin paljon porukkaa. Ollaan tässä ylhäällä. Sä voit ottaa sieltä porta. No mä menen ottaa tuot porta. Koska täältä tulee jo porukkaa. Eiks tässä on naatteja? Ok. Mitä? Mä vedin C4 triple killin. Ok. Hoida sä enemmän, mä en hakee asetta. Noin. Ai sä haet naattia. No mäkin haen. Mä haen kuule... Saisin sentrican guni. Ota fragi ja flashy. Nonni. Ei me vielä tarvita mitään sentricaneja. Hei, mennään muuten tänne. Ai tonne ei pääse. Mä en tiennytkään, että siellä on tossa on noita laatikoita. No joo. Parkour. Oh. Tää on kyllä niin ovela paikka. Kukaan ei näe. Kuinka paljon noihin vaatii niinku hitmarkkeja, että noi kuolee? Jos ampuu mahaan, niin tarvii aika paljon hitmarkkeja. No näihin ei tarvii näihin pommityyppeihin niin paljon. Hei, nyt mä oon vähän pahassa paikassa.
Hyvä, että sä tulit auttaa, koska täällä on tyyppejä. Onko siellä vielä yksi? Noin. Piti 2 kertaa muorata sitä. Oho! Otis passi vahingossa. Noin. En mä tarvii mitään toista asetta. Sekundaria. Kato, mä menen parkour-paikkaan. Wow! Pääseekö tonne? Joku tyyppi soittaa. Älkää välittäkö. Mitä mä... Joku soittaa mun Skypessä. No joo, eihän tää. Anta se soida. Anna se soida. Anna se soida. Wow. Hitsikö toi joku mun kaveri soittaa? Tuleeko se nyt jukkernautti? Onko se tosissas? Joo, mitä ihmettä? Täällä on jo Jugi. Täällä on jo Jugi. Mitä? Tuottaa Teemu. Täällä on Jugi, täällä on Jugi. Ei. Meinasin kuolla. Se tulee kovaa vauhtia. Onko tää fläsätä sitä? Ei. Oliko se tosissaan, että sä kaaduit? Kuolit? Juki tulee. Apua. No nyt hoidetaan Juki. Se tulee. Mulla on flashi. Kuole. Mä kuolen. Kuoliks? Joo, nyt on enää helikopteri. Mä oon ihan hitmarkes. Noin. Se oli aika lähellä. Nyt tarvii oikeesti jotain asetta. Tai siis ei asetta, vaan jotain Sentrigani. Ei kun me tarvitaan toi... Skuoni. Täällä. Ehinkö ottaa... Noin. Mä en tiedä, oliks toi paha virhe ottaa skuoni, mutta... Se on vähän vaikea kaksistaan selvitä. Nää on vaikea mun pis. Joo, mä en sinne nyt menis. Koska tulee tyyppejä. No. Pärjääksä siellä yksin? Ai niin, sä et voi vastata. Joo. Sä kai pärjät. Joo. Oho! Sori. Sä olet vähän SS. Triplet! Fuck yeah. Vois hakea Sentriganinkin. Pihalle ei kannata mennä, koska siellä tulee kaikki näitä sopperit. No mä otan Sentriganin. Oliko siinäkään järkeä? No kai, en mä tiedä. Mihin mä laitas? Sano Teemu, mihin mä laitan Sentrigani. Mihin mä laitan? Okei, siihen. Pois. No niin. Nyt on OP-meininki. Meillä on squadit, sit meillä on Sentriganit. Tai 1 Sentrigani siis. Tuot tulee jätkiä. Mä heitän naati sinne varo. Onneksi on squadit. Ne on aika pro-jätkiä. Hui. Naatti. Hoida sä ylhäältä, niin täältä tulee tyyppi. Mä oon ihan hitmarkessa. Mä mennään itekin kuolla. Onneksi kuolit hoitaa. Mä en hela sua. No okei. Okay. You will be okay. Ja Teemu, miksi sä afkaat? Älä afkaa. Nyt on paha kohta. Ei kannata afkata. Teemu, älä afkaa. Sä näytät pelottavalta. Tää 2K. Sori, Teemu. Mä en ymmärrä 2K. I'm so sorry. 2 tonnia. Heitä. Siis
Kellä? Ei mulla 2 tonnia, sori. Mä äsken ostin toisen aseen. Sori, mulla ei enää 2 tonnia. Nyt sä varmaan facepalmailet siellä, mutta... I'm sorry. Miksi tulla smokea? Come on. Tai semmonen... Jännä. Hajupommi! Mun paras läppä taas tuli. Nyt mulla on ainakin yli 2 tonnia. Siis mitä mä heitän? Kirjoita chattiin mitä mä heitän. Okei, ei tarvii. Okei. Mitäs sitten? Varmaan... Vois... No mulla on 4 tonnia massia. Vois ostaa Airstrike, mutta en mä enää ehdi. Ostiks säkin sentrikani? Ei kun... No joo. Mä en jostain syystä tykkää tosta Grenade Launcherista. En tiedä miksi. Mitä sä yrität? Saaks siihen... Ai jaa. Mä en tiennyt, et siihenkin saa. Ok. Nyt se ne tekee oikeesti lämää. Tai damagea noi tyypit. Hui, sori. Tulit eteen taas. Mä voin tulla auttaa. Noi. Tuo oli suhkot helppo. Vielä on 1, jos on tuolla. Mitä se siellä oikein pärisee? Miksi se meni sinne nurkkaan? Mä en tiedä. Vähän pärinät sillä. Oho! Ups. Pikku pärinät sillä. Meni vaan nurkkaan pärisee yksin. Ei et pärisee. Otetaan Airstrike. Perkin vois ottaa, mutta kun mä en oo 50 levua vielä, niin mä haluaisin... No en minä. Mulla on sitten Airstrike, niin mä voin heittää sen pihalle. Ok, no osta vaan sitten, jos sä kerran haluat. Onks... nois tuo jokkeren. Mä koitan heittää tohon. Joo, mä heitin sinne. Se varmaan meni hukkaan, mä ehkä heitin liian aikaisin. Voi vitsi, mä oon tyhmä. Kukaan ei kuollut. Voi vitsi, sori, mä oon ihan tyhmä. Ei, me ei saada kuolla. Se Juki tulee. Se on täällä. Se on täällä. Täällä on 2 Jukia. Onneksi se ei voi ampua. Ei kun se poikii ampua. Oi. Täällä. Voi vitsi, ne varmaan kuolee ne tyypit. Ei kuole. Just me kuoli, kun mäkin olin kuolemassa. Se on täällä. Kuoli. Vielä enää toi chopperi. Ok, no heitä mulle se Slate of Hand, jos haluat. Mä nopeasti otan ammo. Mulla on 2K. Ok, no heitä jos sä haluat. Meillä on vaan 1 squad-tyyppi. Mitä sä oot tehdä? Ok. 2. Ok. Joo. Täältä tulee loput. Mä hoidan. Vie 1. Täällä. Noin. Tuu. Ok, mä tuun. Nopeasti, koska kohta taas alkaa seuraava roundi. Ei, mulla on 2 tonnia.
Ei kun siis 10 tonnia siis. No niin sano. No joo. Voiko antaa 5? Mä tiedän. No mä seuraavalla roundilla sitten. Nyt mä en... Okei. Mulla on sitten Ice Strike. Mä voin heittää sen johonkin. Mä heitän sen tonne pihalle tai johonkin. Vaikka tohon. No. Ai! Ei. Mä oon keskellä tyyppejä. Ai se tuli ties auttaa. Pitää päästä pois. Oho! Arvaappa mitä Teemu. Mä sain naatiheitosta levun. Lol. Mä heitin vaan naatin, niin mä kehityin levy. Okay. Hei, kerro nopeasti, että miten mä pystyn antaa sulle rahaa. Mä en tiedä. Kirjoita nopeasti chattiin. Miten mä annan rahaa sulle? Alareuna. Joo. Täällä. Ok. Oota, noni. Share. Otaks mä share? Okei, no. Share. Noin. Okei, nyt mulla on tonni sulle. Tonni 500, tonni 200. No, riittääkö? No kai se riittää. 1K. Ai jaa. Eiku, tuu nope. Eiku, siis, ei sun tarvii, sori. Noin. Ui. Tästä tulee ihan hirveän pitkä video sitten. Mä oisin voinut jakaa tän osiin, mutta... mä menen kuole. Ei. Ei. Mä en yritin juosta karkuun, mutta... Tää on todellakin, katsojat tiedoksi, tää on tosi vaikea mappi kuin muut. Yksi pelin vaikeimpia mappeja. Ei, no ei haittaa. Me ihan hyvin meni. Joo, ei haittaa. Ihan hyvin meni. Joo. Ei semmoista. Mä en ehti katsoa, kuinka pitkälle me päästiin, mutta minä olin Mr. Vitsu, ja se on moro. Ja muistakaa liittyä klaaniin, jos haluatte. En pakota, mutta se on moro.